Muutama ajatus, jotka tässä päivän mittaan on herännyt. Ehkä ensimmäisenä on se, että onneksi on käynyt niin, että nämä samat riskitekijät tai suojatekijät näyttäisi olevan vaikuttamassa monella tavalla ja onneksi samaan suuntaan. Että olisi aika onnetonta, jos joku näistä keskeisistä riskitekijästä aiheuttaisi sydäntautia ja suojaisi dementialta, että sitten me oltaisiin aika niin kuin pulmissa, mutta että ei näyttäisi olevan oikeastaan yhtään sellaista tekijää, joka menisi pahasti ristiin. Eri taudeissa ne näyttää painottuvan hiukan eri tavalla, mutta onneksi menee samaan suuntaan. Toinen, joka on käynyt ilmi aika monessa näissä esityksissä, on tämä hoitajien erikoistuminen, hoitajien tärkeä rooli ilmeisesti kaikissa näissä isoissa kansantaudeissa. Et diabeteksissa ja astmassa ja muualla on pitkät perinteet, mutta tänään tuli esille tämä unihoitaja-asia, joka ilmeisesti olisi kohtuullisen yksinkertainen järjestääkin niin, että aika lyhyellä koulutuksella pystyisi perehtymään siihen asiaan. Ehkä siinä kannattaisi myöskin miettiä sitten että pitääkö niin kuin jokaiseen tällaiseen tautiin olla niin kuin oma hoitajansa vai pitäisikö olla joku tämmöinen vähän laajempi asia, koska usein niillä samoilla potilailla on sitten ne kaikki eri taudit, varsinkin siellä iäkkäämmässä porukassa. Sitten tämä aivotutkimusasia on minusta niin kuin kiehtova, että jos mä olisin nuori tutkija, niin mä varmaan menisin aivopuolelle tutkimaan, koska siinä näyttää nyt käyvän sillä tavalla, että ensimmäisiä kertoja näitä biologisia mittaustyyppisiä asioita voidaan oikeasti ja aidosti kytkeä myöskin tänne käyttäytymispuolelle. Että mä luulen, että siinä lähitulevaisuudessa voi tulla meille ihan uutta tietoa. No sitten kaksi käytännöllistä asiaa. Me ollaan erityisen kiitollisia, jos teillä on seuraavien kansanterveyspäivien ohjelmaan ideoita. Et jos on joku semmoinen isohko päivän kokonaisuus, jota voisi katsoa nyt tästä tutkimuksen näkökulmasta ja käytännön näkökulmasta, niin me mielellään otetaan ideoita vastaan. Toinen, missä me tarvitaan uusia ideoita, on tämän kansanterveyspalkinnon ehdokkaiden keksiminen, kun siinä se perusidea on se, että meillä on siis mieluiten terveydenhuoltojärjestelmän ulkopuolella olevia toimijoita, jotka tekee merkittävää kansanterveystyötä. Ja siinä Tiinan kanssa joudutaan aina silloin tällöin aika tiukaakin miettimään, että mistä me löydetään. No, olisi aika helppo palkita sitten niin kuin ikään kuin oman talon väkeä ja oman alueen väkeä pelkästään, mutta että jos löytyy tällaisia palkintoehdokkaita, niin otetaan vastaan. Eihän tämä mikään ehdoton sääntö ole, että osahan meistä sitten toimii vähän niin kuin jollakin terveydenhuollon ulkopuolella olevalla alueella, mutta on sitten toisella alueella terveydenhuollossa kiinni. Näillä sanoilla oikein paljon kiitoksia kaikille luennoitsijoille, jotka on minusta ollut tänään erinomaisia luentoja, ja paljon kiitoksia teille, kun tulitte. Turvallista kotimatkaa.